Mä tulin kuoroon sen takia, että mun perhe oli tosi musikaalinen. Mun isä on laulanut ammatikseen ja mä sitten liityin lapsikuoroon ja sitten kun mä tulin siinä liian vanhaksi, niin sitten mä siirryin nuorten kuoroon. Eli tähän larteen. Eli tähän larteen sitten. Mä taas tulin kuoroon, koska tää tässä kysyi mua sinne lapsikuoroon eli larttiinaan. Ja sitten kun mäkin olin tarpeeksi vanha, niin mä liityin larteen ja sitten laulaminen tuntuu omalta jutulta, niin siksi täällä kuorossa on pysytty. No paras puoli kuorolaulamisessa on kyllä jotenkin se, että se on samaan aikaan niin kuin muuttuu joka vuosi, mutta samaan aikaan se pysyy niin kuin ihan samana. Et meillä on samoja jouluklassikoita, mitä aina lauletaan, mutta sitten tulee aina niin kuin uutta settiä. Ja sitten totta kai täällä larteessa on siis ihan loistava niin kuin ryhmähenki, ehkä niin kuin superhyvä. Ja no, se on vaan niin kuin kivaa laulaa yhdessä ja niin kuin kiva laulaa yhdessä, kun on niin kuin hyvä ryhmähenki.